No niin, CrossFit Porvoo liikepankki, False Grip Ring Row. Muscle Up Progressio on yksi niistä ekoista. Harjoitellaan käytännössä kääntövaihetta siitä leuanvedosta dippiin. Ja aloitetaan se täältä. Katapoa tuomaan rinnan korkealle. False Grip. Käsi läpi renkaasta. Rannet tuohon renkaan päälle. Mä otan täältä renkaan itseni puolesta reunasta kiinni. Seistään renkaiden välissä. Nojaan taaksepäin. Ranteet ei missään kohdassa saa irrottaa tuolta renkaan päältä. Tästä lähtö. Rahalle veto mahdollisimman syvälle ja sen jälkeen painaan mun rintaa tai hartioita läpi tuolta renkaasta. Samalla kääntää noita renkaat. Huomaatte, että mun hartiat on tää renkaan etupuolella, perse on tuolla takana. Et mä en seisoo jäpitä täällä, vaan mä oon tässä. Mä tuun takas, mä teen sen vastakkaiseen suuntaan. Mä nojaan taaksepäin, haen false gripin uudestaan kiinni. Renkaat kiinni ja palaan tänne. Ylös, kääntö, läpi. Tässä.